varma, että se on ihan just. Vittumainen mennä kesärenkailu. Tänne nyt mennään telttailemaan. Tänne oli noin 300 kilsoa. Vittumainen oli vaan kesärenkalla ajaa tällainen matka. Ja painovia pyörän päällä. Vittu nyt kaat, ei. Ai. Jos tänne joku tullut muovimopolla, niin on vittu kyllä hatun nosto sille. Mihinkäpäin? Se on varmaan tuonne eteenpäin. Tuolla on paskariukua, ei taas siellä kukaan. Häh? Että ei taas paskariukua ketään oo. En mä tiedä. Onko se Pasi tuo eessä päin, Joppe? En mä tiedä. Niin oli tuossa. Nyt oli tuossa. Pari asfalttiin nostettiin just. Joo, se kaatui silloin just kun me tultiin. Joo, siellä oli varmaan kaku väistänyt. Se oli kakukin oja. Ihan totta. Joo, siellä oli musta transporteri ojassa, että olisiko se tullut. Ai jaa, no mä katsoin ne autot kyllä ajoin helvetin kovaa. Joo. Helvetin liukas on tääkin, kun ei oo nostoja olla, niin ei pidä mitään. Vähän miten täältä pääsee pois, kun on ihan suvi kunnossa.
hoi! Hengissä selvettiin jumalauta. Kyllä mä oon niinku sanonut noillekin, monta kertaa ei tässä hommassa ole mitään järkeä, saatana enää. Oi, mitkä se selle nyt kahjostaa? Näikö sä selle jo? Se meni tosta ohi. Niin. Missä päin teillä? Tuossa 15 metriä tohon suuntaan jo. Pressu jo yritetty. Ne pääsee mopolla. No tosta pääsee, siinä on kakkota. Ensi kaatossa edessä. No mä käännän tästä tuonne. Niin tosta tonna! Pasi! Ja katto! Selle! Tänne näin! Mitä siellä Pasi ja ne? Ha! Eikö sulla tuo teltta? Mistä minä tiedän? No tänne nyt! Se on paikka se. Minkä? Siihen vaan. Häh? Mitä? Ei, suoja! Ei tää parempaa paikkaa enää olekaan. No mitä tänne ihan yksinäiseen? Meillä on nyt ihan muukkin. Mä en nyt kattoo sitä mäenpäälle, missä se kirvottelee. Jos toinen on tehnyt leirin, niin... Sä voit mennä kattoo. Mä ainakin pikin tuon pystyyn jo tohon noin. Ja... no joo, joo, en mä sitä, mutta... Niin. No vähän sinne kävellen päin. Kato puun puuta, kato siellä pystyssä tuolla. Niin. Se on vaan pelkkää sitä heinikkoa. Joo joo. Se on ainuttakaan puuta. Mikä sinne voi kävellä? Joo joo, voihan. Tessu vedetty siihen, niin on ainoa puu siihen. Pääsee kyllä pelällä myös siellä merkkejä käyttää. Niin samanlaista sijaa. Eikö sieltä tarttaa? En mä saa sitä taaksepäin. Odota! Älä tulla tänne päin. Menee! Kappuna ja hano! Kappuna ja hano! Mitä
kakkonen ja hanaa. Ei vaata, mistä? Ja vittu menee se siitä. No niin, menee. Vähän teki tiukkaa, mutta... Mistä päin ootte itse? Kangasalta. Joo, me ollaan Kangasalta. Mistä? Kangasalta. Joo, no... Melkein naapurin poikia. Joo. Siellä oli vielä enemmän lunta, kun tultiin Kangasalta päällekkäinä ja sieltä suunnalta. Joo. Niin kun tässä kun... Me kun tultiin tänne, niin eihän täällä ollut. Joo, joo. Tossa oli... Tossa oli joku... Olis te silloin jo... Kaatunut tossa joku motoristi, tää oli ambulanssi Pakemon. Ei ollut siinä. Nyt siinä oli kolmen pyörän letka ja joku auto ojassa ja joku motoristi makas siellä. Ai se on. Se on kamera siinä oikein. Joo. Niin missä oli auto?